Innokas ohjelmointi- ja robotiikkaturnaus on tämmöinen koululaisille suunnattu tapahtuma, jossa peruskouluikäiset kisailee 5 ohjelmointiin ja robotiikkaan liittyvässä innokas-lajissa. Näitä lajeja meillä on X-sumo, pelastus, tanssiteatteri, freestyle ja gameplay. Ja tämä meidän turnaus koostuu siis tämmöistä 2 erilaisesta osasta, joista ensimmäinen on maalis-huhtikuussa järjestettävä alueturnausosuus, joka toteutetaan ihan eri puolilla Suomea meidän koordinaattoripaikkakunnilla. Ja sitten sen lisäksi toukokuussa kisaillaan valtakunnallinen turnaus aina vaihtuvassa paikassa. Tämä meidän vuoden 2021 turnaus toteutettiin sitten koronan vuoksi kokonaan lopulta etänä. Ja samassa tietenkin tämä meidän koko turnauskonsepti piti muokata ihan muutamassa kuukaudessa uuteen uskoon. Eli siirryttiin lähitapahtumasta etätapahtumaksi. Siinä oli toki aika paljon hommaa miettiä, että miten se homma saadaan toimivaksi. Tässä meidän uudessa etäkonseptissa kisalajeihin osallistujat lähetti kisatyönsä arvioitavaksi päätuomareille ihan lajista riippuen, joko videona, päiväkirjana tai esimerkiksi digitaalisena pelinä. Ja turnaus huipentui sitten toukokuussa 2021 kaikille avoimeen etäturnaustapahtumaan ja saadaan olla ihan hirmuisen ylpeitä siitä, nimittäin sinne sitten loppupeleissä osallistui ihan huikeet noin 1000 peruskoululaista ympäri Suomea. Kuten tapahtumat yleensä, niin myöskin tämä meidän turnaustapahtuma vaatii ihan hurjasti monenlaista tiimityötä. Tapahtuman sisällön suunnittelusta meillä vastasi tämmöinen 3 hengen tiimi, johon itsekin kuuluin. Ja meidän vastuulla olikin aika monta asiaa, eli ihan pelkästään jo tämä tapahtuman käsikirjoittaminen vaati aika paljon. Piti miettiä, että miten me saadaan tästä tapahtumasta semmoinen, että lapset jaksaa siihen sitoutua ja että se on innostavaa ja siinä tulee jotakin uutta ja opitaan yhdessä ja se on osallistava ja monta tämmöistä asiaa. Samoin meillä oli tämmöisiä pikatehtäviä, just tämän osallistavuuden kannalta haluttiin, että lapset pääsee itse tekemään ja kokemaan, niin luotiin 3 tämmöistä erilaista pikatehtävää, ne oli tehtävät osoittautui tosi hienoiksi. Sen lisäksi meidän piti miettiä, kun tässä meidän etätapahtumassa oli myöskin tämmöisiä live-tehtävän palautuksia, että minkälaisia alustoja me voidaan käyttää, mitkä on tietoturvallisia, miten oppilaat pääsee palauttamaan tehtäviä ilman, että heidän täytyy kirjautua mihinkään. Ja sitten siinä oli niin kuin monta tämmöistä asiaa, mitä piti miettiä. Nämä oli kaikki meidän tiimin takana. Ja sitten tietenkin ihan tapahtuman aikana niin sit se, että meidän piti miettiä etukäteen ja tämmöinen ihan sekuntitason juoksutus, että miten asiat etenee, mitä milloinkin ruudulla näkyy. Ja tässä meitä auttoi sitten tietenkin tämä meidän toinen tiimi, eli meillä oli tämmöinen ulkopuolinen tuotantotiimi. Me kilpailutettiin useampia ja sitten meille valikoitu mukaan Harva Marketing, josta me saatiin sitten tuottaja ja ohjaaja, jotka he myöskin kuvasivat meidän live-tilanteen ja auttoi meitä sitten luomaan muun muassa tämmöisiä animaatioita osaksi tapahtumaa ja tämä robotti mun vieressä on myöskin heidän kanssa yhteistyössä luotu. Ja heidän kanssa tehtiin tosi paljon siis yhteistyötä, että just nämä kaikki juoksutukset ja muut on heidän kanssa läpikäyty ja he kertoivat, mikä voisi toimia tämmöisessä tapahtumassa, kun meillä ei niin paljon ollut kokemusta vielä tämmöisestä etätapahtuman luomisesta. Sitten sen lisäksi ihan tässä nauhoitustilanteessa meillä oli tietenkin työtiimi. Siellä meillä oli 2 chat-moderoijaa ihan sen takia, että kun luotiin tämmöistä lapsille suunnattua tapahtumaa, niin haluttiin tietenkin varmistaa, että se on turvallinen ympäristö ja sinne ei mitään semmoisia kommentteja tule, mitkä sinne ei kuulu. Ja sen lisäksi sitten myöskin chat-moderoijat antoi ohjeita ihan siinä live-tilanteessa, että mihin niitä tehtäviä palautettiinkaan ja kuinka paljon oli aikaa. Ja jos sieltä tuli kysymyksiä, niin he vastasivat sitten aina osallistujille. Ja sen lisäksi meillä oli 1 henkilö ihan kokonaisuudessaan chat-moderoijan roolissa. Eli kun tässä live-tilanteessa myöskin oppilaat lähettelivät tällaisia palautuksia ihan niin kuin kuvamuodossa tai näin, niin sitten siellä 1 henkilö kokosi niitä ihan siinä livenä ja sitten pystyttiin näyttämään osana lähetystä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei ainakaan vähäisimpänä, niin meillä oli tietenkin tässä mukana juontaja, joka piti homman niin sanotusti kasassa ja juoksutti sitä. Eli juontaja toimi sitten niin kuin
tässä etä- ja välikätenä niin sanotusti, että sai osallistujat pysymään mukana ja kertoi ohjeita ja juonsi hommaa eteenpäin. Minusta oikeastaan omalta kohdaltani niin se päätyö, olin koordinoimassa tapahtumaa, niin tapahtui aika pitkälti jo ennen sitä live-tilannetta. Että oli paljon sitä viestimistä sekä meillä sisäisesti että sitten just ulospäin vaikka arvomarketingin kanssa viestintä, markkinointi, siinä oli paljon tämmöistä hommaa. Ja just toi kaikki suunnittelutiimin työt. Sitten silloin oikeastaan kun painettiin sitä play-nappulaa siellä tilanteessa ja homma lähti rullaamaan, niin siinä oikeastaan oli jo vähän niin, että nyt mennään eikä niin kuin enää hirveästi pysty mitään tekemään. Totta kai seurasi sitä sekuntitasosta juoksutusta koko aika ja oli niin kuin valmiina, että jos jotakin tapahtuu, mutta se oli kyllä aika jännä tilanne tajuta, että siinä tosiaan mennään sitten kun lähdetään liikkeelle. Aika monipuolinen sisältö. Oltiin totta kai suunnittelussa ja lähdetty liikkeelle siitä, että kun oli lapsille ja nuorille suunnattu tapahtuma, niin sen sisällön pitää olla sellaista, joka heitä kiinnostaa, ikätasolle sopivaa, tarpeeksi vaihtelevaa ja se osallistavuus oli meille ihan äärimmäisen tärkeä osa. Ja niitä hyödyntämään meille tuli monenlaisia osioita. Meillä oli tämmöisiä lapsia osallistavia pikatehtäviä, eli meillä oli 3 erilaista pikatehtävää. Oli tämmöinen koodaa tanssitehtävä, jossa lapset pääsivät itse niin kuin nimensä mukaisesti niin koodaamaan tanssin, niin että he näkivät tämmöisen mallivideon ja sitten he lähettivät kuvia omista kooditansseistaan. Sitten meillä oli tämmöinen Mars-mönkien lisäosatehtävä, jossa luotiin Mars-mönkiälle lisäosia. Niitä myös jaettiin sitten ihan tässä live-tapahtumassa. Ja sitten 3. meillä oli ihan mieletön tämmöinen pelastustehtävä, jossa tämä mun viereinen robotti pääsi seikkailemaan. Ja sitten se näytti niin kuin peliltä ja oikeita vastauksia lähettämällä tarpeeksi suuri määrä, niin sitten aina robotti eteni siellä pelialustalla. Ja sen lisäksi meillä oli tämmöisiä live-yhteyksiä kouluihin, eli siellä etukäteen oltiin jo sovittu tiettyjen luokkien kanssa, että mihin kouluihin soitetaan, ja siellä oppilaat oli varautunut vastaamaan tiettyihin kysymyksiin, ja ne olikin aivan ihania ne heidän vastauksensa, eli juontaja sitten otti yhteyttä sinne, ja sitten he vastailivat siellä kouluille. Tämä oli aivan mieletön. Loi kyllä tosi paljon sitä osallistavuutta siihen päivään. Sen lisäksi meillä oli palkintojen jako, jossa me nähtiin myös tuomareiden tervehdyksiä, eli kun alkukevään aikana oltiin osallistuttu näihin kisalajeihin, niin sitten parhaat palkittiin osana tätä päivää. Ja sitten nämä kisatyöt oli muutenkin isosti osana tätä meidän päivää, eli nähtiin tämmöisiä koostevideoita, joihin oli sitten kasattu näitä kisatöitä kevään ajalta, ja ne oli kyllä aivan mielettömiä. Itsekin yllätty useammasta, että tuollaisia on ihan jo koulussa keksitty. Sieltähän ne parhaat ideat toisaalta usein tuleekin. Sitten meillä oli myöskin tämmöinen, haluttiin tuoda esille vähän, että me oikeasti oltiin ympäri Suomen mukana tässä tapahtumassa, niin meillä oli tämmöinen Suomen karttatehtävä, mihin sitten oltiin merkattu eri kouluja ja osallistujia ympäri Suomen, ja niinhän siinä näkyykin, että ihan joka puolelta oli porukkaa mukana. Ja siinä oli vielä ympättynä sitten semmoinen, että luokat kautta osallistujat oli saanut sitten etukäteen jo valita, että mikä on heidän tämmöinen supervoimansa. Sitten niitäkin näytettiin siellä kartalla. Ja itse ainakin olen sitä mieltä, että oli aika onnistunut sisältö. Et ehkä ensi vuotta ajatellen, niin jos tämmöiseen etäratkaisuun mentäisiin, niin noi pikatehtävät olisi semmoinen, mikä ainakin varmasti tulisi vielä niin kuin isommin. Et en tiedä, olisiko niitä enemmän vai vähemmän, mutta jotenkin se, että ne kyllä osoittautui niin tärkeäksi. Samoin nuo live-yhteydet. No oikeastaan aika kaikki osat, mutta ne pikatehtävät jäi ehkä itselle niin eniten mieleen. Et se oli jotenkin semmoinen spesiaali osa tapahtumaa, enkä ole nähnyt semmoisia aikaisemmin, vaikka niin kuin joitakin etätapahtumia on tullut tässä koluttua parin vuoden aikana.